Scientist pal said to give you a message. You're supposed to clean up this mess. Jaa. Mitä niin kuin ilmeisesti... Joo, täällä on joku tämmönen... Mä voisin itse asiassa käydä tuolla alhaalla kattoon siellä. Toi pitää todennäköisesti kääntää toi. Te voitte ajaa vaikka sen... Sen siihen tota... Siihen päälle, niin mä käyn... Oho. Täältähän saa sähköiskuja. Käyn tsekkaan, jos täältä saa jonkun... Vai laittaakohan se sitten se vartija sen alas sen tota... Mä, tää toimii automaattisesti, menee alas. Aa, okei. Okay. No niin, eipä siinä sitä. Älä mene. Aa, okei. Okay. Joo, ei kun mene kyykkyyn. Tossa on sähköä tossa se edessä. Joo, tossa hetki. Tossa tosta lampusta tulee ja pitää ajoittaa silleen jotenkin. Jos. Tuu vähän vedestä takaisin. Liikki. Mitä jos sä uit vaan tänne näin ja tuut suoraan? Se on hyvä kontentti. Joo, hyvä. Mitä jos sä suoraan tänne uit? Tässä näemme, kuinka kannibaali uiskentelee likavedessä. En tiedä, että tuo on Black Mesan työntekijöiden pissaa. Tuu! Eikö? Pissa saatana, voi vittu! Tuu vaikka sitä keskiraidetta, niin minä ilaan sut sitten. Joo, vittu mä onnistun tässä jyvissä. Tää lakaa niin vitu, tää on mahdotonta. Hyvät katsojat, tällaiset hetket tekevät Sven Co-opista pelaamisen arvoisen. Mitä? Oli. Ootas, mä katson sulle no-clipillä saattais päästä sieltä pois. Varmasti. Mä voin myös peruuttaa siihen. Oh! Ei jumalaute! Testataas tota no-klippiä, mä opas testataan toimiiksi. Joo, no-klippi toimii, elikkä me konsoliin ja kirjoita siihen CL-no-clip, C, niin kuin no-clip, C-llä, ja tota, väli 1. Niitä pystyt liitään tälleen kivasti. Panat sitten, noin. Mä koitan tulla tähän nyt silleen niinku, että mä jään jumiin. Noin. Täällä varmaan pitäis vaihteita kääntää, noniin. Holy shit. Turretti siellä. Tarvii vähän hiilejä. Pääseeks joku? Tästä. Saanko kellään granaattia? Ei oo, mut me voidaan kiertää tuota. Täällä on se tykkitorni. Tässä on Nikola Tikka tässä. Jaa, se oli Flyppeni, joka kuoli. Taas! Mitä? Mä ainoastaan... Siis... Mä vain hyppäsin... ilmaa. Ahaa! Vihollisia edes. Ei oo todella. Half-Life 2 on varoa, että pääsee... Taas! Siis sä hyppäsit vaan. Älä hypi junassa. Opimme, että älä hypi junassa. Mua alkoi sitten mennä huumorintajutessa. Noniin. Pistymään rakeen. Juna lähtee eteenpäin. Pitäkää kädet ja jalat ja päät ja jalat sisällä. Lähtee nyt. Äläkää kuolko. Siinä on näitä... Mä ammun tuonne. Haluaako jompikumpi tiedostella? Jaha. Ihmissyöjä meni sinne.
Tarvitsetko sä apua? Hoideltu. Ja. Vortakauntteja. Hirveä räiskintä. Hehehe. Yes. Kuka ampuu? Vahingossa. Oot himotellut kuitenkin aika pitkään tota. Se kääntää selän, niin mä ammun sitä selkeä. Toi. Onko me käyty täällä? Me käytiin räyskimässä täällä. Joo, me oltiin täällä. Miinoja! Tästä vähän taaksepäin, niin voisi räjäyttää noin. Kahta. Mä voin pistää granaatin sinne. Granaatin. Läkää granuttako, kun kaveri on. Siellä oli muuten miina. Ups. Aika hyvin bunkkeron. Mä saan se. Tästä ei kyllä junalla pääse. Auto sieltä ylhäältä. Eiku alhaalta. Onkohan siellä turretteja sitten vai? Kyky vaan. Kyky. Oikealla kukaan. Edessä vasemmalla. Granaatti! Se on Nikolan takana. Oli. No ei se, ettei nyt makee, se oli... Joo, ei oo maa. Siinä on edessä, oven edessä on joku. Haluuks Nikola? Good shit, guys! Holy shit! Ouch. Se on melkoinen. Huhhuh. Nikola pystyt saa Nikolaa mua. Se on hoideltu. No mä yritin tosiaan rynnäköidä ton tykkitornin, mutta... Hirveet tykki oikeesti, tämmönen kunnon sinko. Joo.
Oliko se automaatti? Oliko siinä perässä? Siinä oli, siin, automaatti. Siinä oli äijä takana. Tykki. Mitä kävi? Human grunti shot kannas. Tarvii hiileä. Tarvin kas hiiliä. Joo, onkin turretti. Siellä on mies takana, niin jos saat granaatin sinne. Saiskaan sinne granaatin. Heitän granaatin. Ei onnistunut. Se kuoli. Joo, onnistu. Nice. Sitä me ei valitettavasti saada mukaan. Kova eteenpäin. Tommonen kun oltais saatu tohon kiinnitettyä tähän ja sitten kuvaa turretin vaan. Joo, tulisi melkoinen terrorvaageni tästä. Mä voisin ainakin mennä hissiin. Menkää tee hissillä, niin mä tuun junalla samaan aikaan. Pore. Tää menee ylös. Joo, tääkin menee ylöspäin. Mitä kävi? Tää oli ansa. Tää oli ansa, tästä oli räjähtäviä laatikoita suoraan edessä. No mä menen junalla täällä. Oh, niitä on lisää täällä. Oi, mä oon jalan nyt. Tarvin hiiliä. Mä tajusin tuun alas. Täällä on jossain saturaa tai lähellä. Se on mitä? Pysähdytään. Taisko hiiliä? Mä heitti meikäläisen tänne. Oho, Nikola tipa. Taas. Juokset valujaa. Pois. Täällä on hiiliä. Se on vaan sähköä. Sä pääsi kato. Piti vaan ajoittaa oikein. Hyppää pois siitä ja takaisin siihen, jos ei. Siis älä hyppää vaan siis. Siis se oli huono tähtäni. Tuli huonosti huono sanavalinta. Joo. Mehän sovittiin, että junassa ei saa hyppiä. Sinä kuolee porukka. Hyppää pois. Mä tulkitsin sen kirjaimellinen ohje. Kirjaimellisesti, että hyppää. Joo, pistä se kaasu ensiksi pois päätä myöskin. Ja tässä on tämmönen 3D väistelyrata seuraavaksi. Pääsiköhän, jos näkyy kyllä, niin se on jäsen. Jaa, en tiedä. Ja sotilaita. Joo, jos menee kyykkyyn, niin... Joo, kyykys. Hei, Nikola! Oh!
Mitä vittua? Siellä on tykkitorni taas. Rynnäkkö! Tapas hyvää, loistavaa! Se oli hieno rynnäkkö. Näitit mitä sun tapahtui? Se niinku siis Rami kuoli ja sitten meni sitkin ihan vitun lujaa. Joo. Mä olin näkyvissä. Juu. Joo, se oli kun siis Rami oli ohjaamassa ja sit tota, se jäi päälle se vaihde ja... Sit mä putosin kyydistä ja Nikola jäi yksin siihen. Tällaista voi käydä. Mä heitin kaksi. Lakaa! Kuolin. Okei, okay, tää on rikki. Tästäkö pitää jalan? Tykkitorni. Ui! Mulla on 4 HP:tä. Mulla on 4 HP:tä. Blood loss detected. Mä yritän heittää käsikraatin. Okei, se on kuollut. Rappu seis. Nice. Se on sotilaita muuten. Oikealla puolella. Hiiliä, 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 hiiliä. Stalker saa. Oikeella oli, tai alhaalla. Joo, oikeella. Oikeella. Auttaa. Se oli vasen, mihin sä heitit. Niin, mä olisin varmasti, että siellä ei ole ketään. Nää jumii. Ei vaivata itteni sinne, mutta se ei toimi. Täällä on, hei, noin on dynamiitteja tossa seinässä, elikkä nää on ilmeisesti... Ammutaan ne paskaks. Mä haluun nähdä, miten tässä käy. Jaaa, nyt se räjähtää! Ei räjähdä. Ei räjähdä. Ei räjähdä. Älkää kaikki tulko tähän näin. Jotenkin. Tää pitää nähdä. Mä saan... Kun sä ympäri, sä ländäsit siihen just siellä. Ai sä painoit sitä. Joo. No kato nyt mitä sä teit. Noniin. Nyt me laukasit ydinpommi kohti Suomea. Noniin. Miten se tuntuu, kun on jumala? Eli siinä saat laukas uuden satelliitin kiertoon. Apprehension. Ahaa, täällä on tämmönen vähän futuristisempi. Tää näyttää jotain Star Wars-kiiturilta. Tänne voi suojautua myös. Jep, kuolema.
Ouch. Mä crouchasin niin kuoli. Joo. Oho, mitä vittu? Mitä tää oli? Mitä vittu tapahtui? Mä veikkaan, että toi oli tota tarkoituksella toi... Toi jotenkin tota, oli tarkoitus. Mä en pystynyt kontrolloimaan tätä enää, elikkä se meni varmaan ihan itsestään. Joo, kuinka kuolleita te ootte? Kuulostiin todennäköisesti pelin juone. Oh, se olikin oma. Se on aika syvä ilmeisesti. Kai se räjähti. Joo, räjähti se, mutta... Kai se. Tää varmaan tänne. Ei välttämättä. Aa, tynnyreitä. Noiden päälle pitää varmaan hypätä, joo. No niin, hienoa. Henksi vielä yli. Oho, ensimmäinen epäonnistuminen. Hirveet paineet, ku kaks on... vaan kattoo. No niin nyt tää... Nyt se on vähän huonossa kohtaa toi. Spotlight on sus. Siinä kilpailijamme... Tohon noin ja sitten tohon. Hengs. Hullut japanilaiset sarjassa. Hullut amerikkalaiset. Jep. Ei! Joku sadisti on tänkin suunnitellut. Jee! Mihinkäs sitten? Täällä on ainakin tämmönen romahtanut. Hyvä puoli. Romahtanut. Hiiliä voisi taas tarvita. Varokaa noita hieliä. Tuluu veivi. Mitä? Aa, sinne pitää niinku pudottaa tuo jotenkin. Ah, noni. Nyt. Siellä veden alla on sitten pakone. Todennäkö se on turvallisin paikka? Ei, mä pakenin kopista, kun mulla alkoi happi loppuun. Ah. Joo. Se ei päästä mua koppiin. No nyt vaan kopissa. Mulla on pistooli. Vitsi toi. Juu. Tapoin sen. Ahaa. Minä kalamies. Yes. Tää syvä. Mä tipahdin tänne. Siinä on kala, siinä on kala. Hyppää. Kai se täytyy kokeilla. Päätyy sitten kalan ruuaksi. Ja sitten siinä on sähköongelma. Siitä sitten vaan läpi. Noin, se meni ihan näinikkäästi. Nyt näemme, kun Henksi liiskautuu. Eikä liiskautu. Uskoa, uskoa. Helposti. Ja ekalla. Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so is the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes,
It's work for me. Ovi aukko pimeään tunneliin. Niin, väistä pikkasen. Eiku hetkinen, tällainen. Täällä on portakaunteja. Melkein tapoin. Hei, tulkaa tänne. Älkää jättäkö mua yksin. Täällä on alieneita. Ja headcrapeja. Mulla on joku efekti, mutta näet, että mulla menee tuota HP:tä koko ajan pois. Kattokaa meikäläistä. Armoria lähtee pois. Täällä on niin kylmä. Tää on kylmä kaappi. Mulla menee armoria kanssa. Okei, okay, äkkiä pois. Täällä on headcrapi. Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't... Kiva. What? Tuli hyvin ymmärrettävä viesti. Mihin se kuoli? Snipattiinko se tai jotain? Varmaan, vanhuuteen. Make sure you don't... Henkti eteen. Tässä kentässä. Ylhäällä. Ole huonossa kunnossa, voiko joku hiilata. Nää jotain ninjaa nää. Joo. Salamurhaajia. Onks toi? Siellä on muuten vieressä huoneessa valtauspiste. Täällä tuli pimeetä. Au. I see it. Ai vittu! Ai ne sai kordon. Ei. Ei oo aseita. Meidän aseet on pieniä. Mulla on nyt supersankariansassa. Tämmönen Star Wars. Episode 4. Joo, joo. Jätekudista mun mielestä. Eks! No. Taisimme menettää henksin. Aa! Mihin se on? Lattialu. Täällä on headcrapeja ja turvallisuusvartija. Hazardous waste. No niin, sinne sitten kylpemään. Ui! Tähän parkoja. Joo, tää on tämmönen iso jätteenkäsittelyaltaiden... Tää sulan! Lisää. Joo, Rami on tuolla. Rami, siellä. Ilmeisesti tohon punaiseen käytävään pitää päästä. Mä olen niin sulanut. Näin! Nyt mä nautin täällä näin, kun mä kattelen, kun te yritätte yli siitä. Lup. Oh, pääsit. Sulla vaan vähän armoria lähti. Voitko heilata mua heksi? Lup. Nyt alkaa muistun Black Mesa mieleen. Ihan tosi. Okei, täällä on... Joo, mä jotain on Black Mesasta. Täällä on Half-Life-symboli. Täällä on hyppy, surman hyppy alas. Pääseekö sitä pääsee ali? Pääseekö ali? Pääsee. Joo.
on iso. Toki on. Ahti tänne. Sitä myllystä alimeettelin oikeus. Hyvin hyvin kuulla. Voi vittu. Täällä onko ikinä kontrolli? Me halutaan eteenpäin ja me halutaan pysäytyä. Saattaa Nikolan mikkiä vaikka lähemmäs suuta tai jotain. Okei, tää voi pysäyttää. Nyt ne on oikeeseen suuntaan nää. Jees, mä pääsin eteenpäin tänne. Jaha, se meni ilmeisesti päälle sitten. Joo, se on vaan hetkellisesti. Joo, tää on tämmöstä. Tää on sitä saksalaista hydrauliikkaa. Joo. Aika paljon tää tasohyppely. Joo, tää on oikeesti tasohyppelypeli. Joo, mulla on kai asetta. Mulla on crowbari. Ja magnumi, missä on yksi kuti. Tiedäs oikeella. Mua, pelkkää mua. Joo, tää. Okei, sä löysit. Okei, sä saat hoitaa tuon. Kuoli. Sä vaan hiilasit koko ajan. Äläkää tulko hirveen lähellä. Mulla on yksi luoti tasan tarkkaan. Ammuin ohi. Olen elossa. Täällä on toinen miina. Olen elossa edelleenkin. Ei sitä tullu mitään tavakeen. Joo, ja sitten hypätään sivulla. Ja sitten hypätään, ei sinne alas. No niin. High radiation area. No niin. Mitä tykkäät? Okei, täällä on jotain tosi hauskaa. Tuus kattoo, älä hyppää keskelle. Tää on melkoinen brutalizeri. Eikö sulla aseita? Ei oo mitään aseita. Level game change. Viimeinkin. Alright.